Käännään köipi. Pentti. Yes. Pentti, mitä sun äänelle on tapahtunut? Ei mitään. Se on vähän kimeempi. Mikä? Sun ääni. Ai usko. Mitä siellä turvassa? Siis mitä siellä turvatalossa tapahtuu ennen? Se ei kuulu sinulle. Kuuluu. Mä periaatteessa asun. Mä en asu siellä. Mä elän siellä. Pentti, mä näen sut. Mitä hei? Mitä stalkeri? Sä et voi nähdä mua. Jumalauta, mikä kakka. Palaan poikin. Pentti, onko siellä vielä jotkut bileet? Joo. Ja miksi mä en oo siellä? Koska sä oot ostamassa kanankoipia. Ja mulle ei kerrottu mitään koskaan. Koska kanankoipia. Mistä sitä siis saa? No Saunalahdelta tietenkin. Saunalahdelta. Saunalahdelta tietenkin. Saunalahdella myydään kanankoipia, niin kuin myös muuallakin. Mutta mä haluan just niitä. Miksi? Mitä niissä on ihmeellistä? No kun ne on Saunalahdelta, ne voivat vaikka laamasta tehtyjä kanankoipia. Jaha. No. Okei. Duiti. Kanankoipi. Pentti, eihän sua haittaa, koska mä oon vähän köyhä. Niin mä toivon, että sua ei haittaa, jos mä vähän varastan rahaa näiltä jätkiltä täällä. Ei se tietenkään mun haittaa. Kunhan sä vaan pummaat tarpeeksi paljon. Ei kun siis varastat. Hihihihi. Miksi sä kuulet jossain tynnyrissä? Koska et sä sanonut mitään. Mä en tajua, minkä takia nämä jätket jättää rahaa niinku näihin, mitä ne on jo, tikkaisiin. Koska ne tippuu taskusta. Älä räplää mun puhelinta! Pentti, mitä siellä tapahtuu? Pentti. Stop it! Täällä on murha. Murha. Täällä tapahtui murha. Möri kuoli. Mä tiedätkö sulle mitään kanankoipia ostaa? Mitä? Tai monta sä haluut? 2. Okei, paljon ne maksaa? 2. No, sittenhän mulla on jo rahaa. No, onko sä 200? Aha. Ei 200, kun 99. No, mä menetin just mun kaikki rahat. Miksi? Koska mä en tiedä. Sullahan on 10 kolikkoa. Niin, mut siis, niin mä keräsin lisää. Joku nauraa siellä. Kuka se on? Se on bileheppu. Bileheppu. Jaha. Ja kyllä mä heittän tätä avainta taas. Kuka toi on? Mitä sä teit? Kuka toi on? Pentti, kuka toi on? Se on tyyppi. Kuka se on? Kerro. Tiedätkö, Lai? Mä en jaksa neuvoa sua. Sä oot niin havuton olio, että... Siis Pentti, jos sä nyt vaikka kertoisit ihan tarkasti, mitä siellä tapahtuu? Mikä toi ääni on? Toi on kyllä sinä. Sen mä tiedän. Havuton olio. Joo. Nyt voit vaikka taistella sen Balekin kanssa. Kuka toi on? Se on yksi bilehepuista. Ahaa. Hän siis saapui bileisiin vai? Joo. Ennen mua! Joo. No voi. Kuka toi on? Osasinkin odottaa sinua, Sly Cooper. Se on Sly Cooper. Ai, Pentti, miten sä kuulet ton äijän? kukapa nyt minua ei kuulisi. Olen maailman mahtavin sammakko. Miksi sun ääni on niin ruma?
Mitä sinä sanoit? Slaikka. Kyllä minä sinut kuulen. Mitä? Ja olenhan minä Pentti. Ettäs kehtaat puhua minun päälleni. Kehtaa häiritä sammakon rauhaa. Minä? Hyi sun kieli. Pitäisikö sun vähän laihduttaa? Ai munko? Joo, just sun. Kuin sä kehtaat sanoa noin? No, katso nyt ittees. Mä en voi katsoa itseäni. Niin kuin sä oot niin räski. Kuinka tämä on mahdollista? Silleen vaan. Niin. Joo, toi on nyt mun joku tyyppi ja mä leikisti tajusin tän, että tuolla... Joo. Pentti, minkä takia mä oon näin huonolaatuinen? Miksi? Koska sulla on kamera. Ja heti kun se muuttui karmelitaan, niin sit se tuli hyvälaatuiseksi. No kun susta ei saa hyvälaatusta. No mä vissiin sain jotenkin sen rauskuun sitten vankilaan. Ai, cool juttu. Pentti, mua ei kiinnosta mitkään maisemakuvat. No nyt pitää näyttää aina välillä. Tää? Niitä aina välillä pitää näyttää. Pentti, mitä sä teet? Se väkä. Sä... ei mitään. Pentti, mikä toi on? Loppu.